liigakiekko. Pyhätössä kun Otto Paajaselle avautuu kuin varkain paikka ja siinä ottaa sitten Ville Hussonan. Kun 20 ottelua pelattu, Taimi tyytyy heittämään keskeen alueelle. IFK tulee kahdella yhtä vastaan. Hintz toiselta puolelta, loistava syöttö vielä Robert Leinolle, mutta Leino ei saanut haudattua tuosta paikasta. IFK on ylivoimaisesti paras paikka. Katsotaan kumman joukkueen tilastot kaunistuvat tuosta. Ramstedt viivasta pelaa toiselle puolelle. Siellä on Puustinen. Puustinen lähtee syöttämään toiselle puolelle. Saborski lauk. Sitä ei olla ollut tsekki uskovinaan itsekään. Anteeksi, slovakki. Ramstedt. Hyvin pelasi kyllä IFK ylivoima paikan. Sieltä tulee viivasta uusi laukaus ja tästä ei enää Saborski erehdy. Viivasta lähti Tommi Taimen laukaus ja sitten Saborski karat sisään. Lukemat yksi. Kyllä tämä taklaajana on Joonas Järvinen IFK-osastolta. HPK tulee. Kiekko pelataan. Vaikka tilää sinne Ville Husso ja Husso imasi. Saako siellä vielä juoni asu mailoja väliin? Katsotaan vielä mitä siinä tapahtuu, kun tämä oli. Tämä ei näyttänyt ollenkaan vaaralliselta tilanteelta, mutta mitä? Ramstedt saa paljon tilaa ja hän käyttää tuon tilan hyödykseen ja yksi johtoon. Siinä nytten miettikö HPK-puolustus liikaa, että tämä kaveri on vain 6 maalia iskenyt tällä kaudella. Hän syöttää noin 99. IFK Jasse Ikosta, kun nyt tulee Miro Ruokosen paikka. Ja onko siinä liigauran avausosuma? Ei ole, vaan Ville Husson räppyläkäsi on edelleen rasvattu salama. Ei mikään ihme, nimittäin on vielä sen verran kuono ollutkin, mutta nyt tulee IFK ja ikäinen tilanne, kun siellä Elkins pelaa kiekon Ikoselle. Ja Ikonen, kun se on viimeinen, joka sen suntaisee sisään. IFK karvaa sen verran korkealta. Ja koko joukkueen voimia ja siellä on HPK isoissa vaikeuksissa ja sitten siinä tulee neljäs osuma. Eli sitä, niin siellä IFK iskee Robert Leino iskee 4-1 lukemat taululle. Se on Leinolle sitten tämän kauden 24. piste ja 7. osuma. Paajanen eteenpäin Koivistolle. Koiviston matka tyssää siihen. Juuso Puustiseen. Kahdella kahta vastaan tulee IFK. Puustinen hakee Saborski ja siitä tulee 5-1 kintuissa. Tilanne ei näyttänyt mitenkään erikoisen vaaralliselta, kunnes sitten tämä mies painaa ottelun toisen osuman tähän. Jasu haetaan maalin eteen ja siinä on kaunis maali. Juha Koivisto maalin tekijänä. Ylivoimalla HPK iskee lukemiksi 5-2. Eli 2-5, kavennusosuma. Tuulolla kiekossa, Polak tulee ylimääräisenä pelaajana. Nyt pelataan vierelle, siinä on osuma! 2-53 on ottelua vielä jäljellä ja 1-12 on Keith Allilla.